Mielensä pahoittaja Tiimoilta on taas monen näköistä menossa, paitsi että vastikään julkaistu kaksi kirjaa, niin uutta leffaa on, on tulos alkusyksyllä 2018 ja nythän on, on silleen mielenkiintoinen tilanne, että se on Heikki Kinnunen, joka on mielensä pahoittaja. On mielenkiintoinen. Siis, ää, niin, oikeastaan minä olen se ainoa, joka on pysynyt tässä on Tiina Lymi, se oli Dome Karukoski ja Litt Antti Litja on, oli teki pitkään mielensä pahoittajaa terveydellisistä syistä on sivussa ja Heikki Kinnunen on nyt. Mä oon nähnyt joitain pätkiä ja odotan aika itse asiassa innoissani. Ainahan sitä on ehkä enemmän peloissaan ensimetreillä näissä, kun luovuttaa kovalevynsä tiedostoja muokattavaksi uusiin muotoihin. Heikki Kinnunenhan esitti mielensä pahoittajaa jo, mikäs oliko Jussi Joo. Joo, Jussi Gaalassa tällaisia pieniä pätkiä. Neroka Soivallus kyllä tuotantoyhtiöltä ottaa Kinnunen tähän ja huomasin, että Kinnunen sai aika varauksettoman suosion, että hän on istumassa tähän hahmoon aika hyvin. Mitä mieltä itse? Mm, siis helvetin hyvin. Asenne on rock. Radio Rock.